No niin, taas lähtee. Ilouutisista. Moikka! Moikka! Ilouutisista, Tarkku. Murkku! Tänään on kevättä menossa ja me ajateltiin vähän kylvää tästä Tarkunkaan. Joo. Koska tänään on kukkapäivä, mutta me halutaan aloittaa kuitenkin noista herneistä, koska niistä tulee niin ihania juttuja nopeasti syötävää. Leivän päälle tai salattiin, ruoan päälle, mihin tahansa. Vitamiinipommi, kaikkea hiiliaineita, ihania. Joo. Ja ilmeisesti aika nopeasti tulee noin. Joo, ne on tossa. Ne versot. Joo. Katsotaan kuinka nopeasti ne tulee. Oliko se niin, että oliko sä vähän liotellut näitä? Joo, mä oon tänään laittanut aamulla ne likoamaan. Nyt ne on aika turvoksissa noin herneitä. Joo, ei siis pakaste herneitä, vaan kuivattuja herneitä. Joo, siis Joo. kuivatut herneet on tosi hyvä. Mä oon vähän laittanut vettä tänne näin. Ja Tarkku voi laittaa sen omaan juttuun vähän vettä. Silloin aikaan mä laitan herneitä tänne. Ollaan tällainen nopeita. Sitten mä laitan ihan sikana herneitä. Siis se tarkoittaa paljon. Tuliko siitä yhdestä niin kuin vaan yksi verso? Vai voiko siitä tulla useampikin? Voi tulla. Ja sitten kun sä leikkaat niitä ja syöt niitä tuossa noin matkan varrella, niin älä kaivele niitä pois, vaan ne kasvaa 3 kertaa. Niin kuin, tai 2 kertaa vielä uudestaan. Eli runsas satoinen vielä. Edullinen, koska kuivattu hernepussihan ei edes maksa paljon. Muistaakseni 99 senttiä oli toi pussikilo. Tossa on Tarkulle. Thanks, ja tossa on sulle vesipullo, kun sulla oli se toinen. Mä tänne. Joo, mä teen sellainen nyt, että mä laitan jollekin kaverille yllätys tällaisen jutun. Voi olla, että sisko saa tämän. Katsotaan. No niin, ja mulla taas tulla kyllä vähän tätä vettä liikaa, koska tässä on vähän pinnallakin sitä vettä, mutta oho. Tää vähän niin kuin paljon, siis mä laitan ihan täyteen. Ja silloin sieltä tulee ihana runsas sato. Ja sitten tohon päälle mä laitan nyt tässä vaiheessa, ettei noin kuivahda, niin mä laitan tommosen kalvon, mikä tää kelmun päälle. Joku kato. Ai niin kuin sulla on vielä, mutta riittääkö tästä sulle sinne? Sun pitää kyllä valuttaa tuota vettä pois tuolta. Okei. Muuten voi tulla hernekeittoa suoraan. Niinpä. Joo, ei ehkä tässä nyt. Joo, tää vähän. Kohta sä voit ottaa ne pois sieltä. Joo. No mä laitan tän vielä tässä. Hei, mä oon itse asiassa kätevä emältä. Mä otan täältä nyt paperia. Mä imeytän vähän sen. No niin. Tää ei tule ihan niin täyteen kuin tuo toinen, mutta katsotaan. Kummasta tulee sitten enemmän. Tässä olisi nyt kuule hyvä kostutettu paperi johonkin, jos kasvopyyhkeeksi. Eikö nykyään multa ole tosi terveellistä? Niin, kato, tämmönen muta kasvohoito. Mitä me sille tehdään? Laita se tänne. Roskis. Se on. Okei, nyt meillä on 2 tällaista, ei kun 3. 3 täällä on nämä uiskentelevat. Sulla on vähän vieläkin jo. Voi vähän nyt. Joo, mä lirutaan sitä sit tonne. Joo. No sit meillä on, mitäs? Tuolla on reijät pohjassa, pitäisikö sinne laittaa? No, mutta mä laitan tämän pintaan vaan. Ja sit jos tähän tulee nyt tähän kerniliinalle, niin ei se nyt niin hirveet ole. Mä etsin sitten myöhemmin. Nyt on tänään on hei kukkien niinku kylvöpäivä. Kukkivien kukkien. Eli kesäkukkien? Kesäkukkien, joo, niin. 1-vuotisten. Niin, eli jos on me siis sanon linnunsiemeniä, jos on noita kukkien siemeniä herättynä, niin nyt kannattaa. Sulla on se kuukalenteri, niin siitähän sä katsot. Joo, tänään just ja huomenna. Eli tänään on 26. päivä helmikuuta. Joo, ja huomenna 27. Ja ensi viikolla oli 6. ja 7. päivä. Yläkuulla piti laittaa ne. Jaha. Eli oliko se niin, että yläkuu tarkoittaa nousevaa? Nousevaa kuuta. Joo. Yes. No niin. Mitäs siemeniä sä täältä haluat? Mä haluan ehdottomasti noita. Nämä on zinnian siemeniä. Näitä mä oon kerännyt mun kukkapenkistä. Siis ne oli ihanat 2 isoa penkillistä kukkia. Onks nääkin mukaan?
Sinja Joo. lukee. Oho. Oliko ne kaikki saman värisiä vai oliko ne? Ne oli varmaan niitä kaikki niitä punaisia. Joo. Ja Tämä oli semmoinen oranssinpunainen kukka, tosi voimakas värinen. Oli aika ihana. Mä laitan tähän. Ja se on aika siis korkea. Joo, ja mä laitoin siis, no nythän tähän tuli aivan sikamonta siementä. Oh no. Koska tässähän on sellainen, että yhdestä taimesta, mulla oli semmoinen iso ruukku, missä niitä oli, niin 5 taimea mä laitoin per ruukku. Niin, että Niin, se, joo. elikkä, joo. Ei tarvitse montaa laittaa, kun tuli. Ja se oli ihan mieletön se pehko, joo. Joo, mulla oli 2 semmoista isoa ruukkua, ne oli hieno. Sitten menee tänne, sit mitä sä sit haluat? Haluatko sä tämmöisen? Sä olet tehnyt tämmösiä hienoja tällaisia. Joo, mulla on syöty salattia. Sinnia. Joo. Tossa, mutta nyt tuli päinvastoin. Joo. Sinnia, Zetalla ja sitten siellä on sun päivämäärä siellä. Niin, sit 26. päivä tänään. Sitten mä voisin ottaa näitä. Näin, tää oli toi samettiruusu. Ja ne samettiruusut, kyllä ne on ihan erilaisia kuin kaupassa. Joo. Ainakaan mä en niinku samettiruususta niinku saa koskaan semmoista niinku pensasta. Niin. Pieni pensas. Niin ja sitten jotenkin kun tuntuu, että ne kuivuu ne kukat, niin sitten ne kuivuu ja joo, sieltä tulee lisää, mutta tää niinku kasvaa. Tää kasvaa ja kukkii ihan koko kesän. Joo. Ja ei haittaa vaikka sataisi tai mitä. Täällä on tämmösiä pieniä siemeniä. Ui, näettekö te? Tommosia pieniä siemeniä. Ja Joo, ihan niitä vaan. on ihan sikana yhdessä kukassa jo. Tarvitsetko sä vielä niitä? En todellakaan. Mulla on ihan liikaakin niitä tässä näin. Sieltä tulee. Täältä näin. Joo. Ja onko se niin, että sitten kun sieltä tulee ne, miksikä niitä sanottiin, ne kasvaa ne. Onko se niinku sirkkalehdet vai sun mielestä vai sitten semmoinen pieni taimi? No niin, sellainen. Joo. Niin pitääkö ne sitten koulia? Ja mähän silloin aina mietin, mitä on kouliminen, mitä se tarkoittaa. Joo. Ja se kouliminen, nyt mä tiedän mitä se tarkoittaa. Eli nyt täällä on vaan tämän verran. Siellä meni aika paljon, tähänkin tuli, mutta mä laitan pikkusen multaa ja huppista. No niin, mä voin olla. laita tuohon takas sinne pussiin, ei pistetä. Joo. Elikkä sitten halusit sä antaa tuon suihkupullon tuolla? Joo, yes. Niin sä voisit vähän suihkuttaa tähän. Joo, näitä pitää suihkuttaa, mutta joka päivä. Okei. Joo. Ja missä nämä pitää? Ikkunalla. Joo, Eli valoisassa paikassa, jos mä laitan mullon siihen päälle nyt. Toi riittää. Joo. Okei. Se olisi voinut laittaa täältä mulle. Ei, nyt meidän täytyy tehdä tuolle jotain. Laitoinko me tänne jotain? Tuliko Sinja tänne? Oh no. Vai onko se täällä? Enpäs mä kattonut, kumpaa sä laitoit. Laitoitko sä tossa? Eiku tää? Noniin, annapa se. Tää. Tässä on samettiruusu. Samettiruusu. Tää. Kato, samettiruusu. Hei. Noniin. Sinne. Hyvä. Ja sitten, paljon mulla on. Ei. Sitten tää vaarallinen juttu. Tän nimi on risiini. Tää on myrkyllinen. Mutta parista, siis 3 tainta, niin siitä tulee aivan valtava, niin kuin, jos se maa on tarpeeksi vahvaa. Et siinä täytyy olla lankaa kunnolla. Niin kuin. Ja täällä on tämmöinen ihan jäätävä piikkipesä. Onko se pisteliäs? Joo. Mä en ole koskaan avannut tällaista. Mulla on sakset. No oliko se niin, että tämä oli myrkyllinen? Joo. Joo. Eli tätä ei ainakaan sit, jos on pieniä lapsia, niin ei kannata tätä laittaa, mutta mä en ole kyllä, en muista, että. Kato, tosi kova. Ei, mä en saa saksilta tätä oikeesti. No. Ei, tänne lensi jotain. Lenskö? Katsotaan minkälaiset siemenet. Mä en ole koskaan katsonut. No toivottavasti kissa ei nyt syö. Onko se tommonen iso? Onko se iso tosiaan? Au. Tommonen piikkikäs varjelee tommosta yhtä isoa. Täällä on 3. Ai se on. Yhdessä. Joo, aika makee. Katokaas. Tällainen. Oho. Tällainen tuli. Joo. Vähän niinku mantelin kokoinen. Joo. Ja vähän pienempi kuin manteli. Mä laitan tähän. Elikkä 3 taimesta tulee 4. Niin kuin, se tulee niin kuin tosi korkeaksi. Se on jotain
pari metriä korkea se kasvi. Joo. Eli 3 tulee niin kuin montako neliöä siitä mahtaisi tulla tätä kukkaa. Ne lehdetkin on ihan valtavia. Ja ne lehdet on semmosia tummanpunaisia ja kukkavarret on myös parimetrisiä, jos ei korkeampiakin. Ja sitten kukkavarsissa on punaiset kukat. Joo. Eli semmoinen paikka varmaan, missä saa rauhassa olla. Jep. Ja Tarpeeksi syvä maa myös. niin, ja sanoks, että lannotettu maa. Kyllä. Ja sitten varmaan just, että ei pikkulapsiperheisiin varmaankaan sovi, kun se on myrkyllinen. Ei. Mutta mikä siinä on myrkyllinen? Se koko kasvi vai? Koko kasvi on. Mitenhän lapset yleensä syö? Kokonaisia kasveja. Eikä, Joo. no ei voi tietää koskaan, jos on maistelujessa oleva lapsi, ettei ehkä sitten, koska onhan tuo luonnossa kaikkea myrkyllistä, mutta sitten. No niin. Nyt on Aika jo makean 3. näköinen, se on hienon näköinen toi siemen, se on jotenkin ruskea, sitten siinä on semmoisia vaaleita niinku viivoja. Joo, se on aika koristeellinen toi itse No niin, siemen. mä laitoin nyt 3 tähän purkkiin. Enkä Otaks kyllä mä nää? yhtään edes varpa. Otaks mä tästä? Jep. Sitten siivotaan, kun kuvaukset on loppu. Joo. No niin, nyt on 3 risiiniä ja risiinilappu tohon noin. Yes. Ja siitä kato mitä mulla on tässä. Niin, aivan mä luulen, että se oli toi ihana tuoksu. Mikä tää on? Mä menisin, että se oli sitrunamenissä, mutta kun se oli se minttu. Tää on minttu. Ja Joo. kato, mä ostin tämmösen nipun tuolta kaupasta ja siinä oli vaan tällainen, siinä oli paljon enemmän näitä, mutta mä annoin osan niistä jo pois. Niin täällä on nyt jo pienet juuret ja viime vuonna mä tein saman jutun. Mä ostin tämmösen nipun ja sitten mä laitoin ison purkin. Siitä tuli semmoinen tällainen Joo. minttukasa. Ja tää on tämmönen mojito-minttu. Ahaa. On erittäin hyvä. Joo. Joo. Joo, ja minttuhan on, jos se laittaa ulkona, jos on joku paikka, niin sehän leviää ihan hirveästi. Eli joo, mulle itselle kävi vähän köpelösti joo, sitten se tulee nurmikolle ja leviää pitkin poikin. Aivan ihana kuitenkin minttu. Ja sitten se, mikä oli yllättävää, niin basilikasta, niin se versoo muuten kanssa tosi nopeasti. Joo. Niin kun, joo, mä en ole tiennyt. Joo. Nyt on hyvä aika laittaa tämmösiä. Ja näitä voi sitten viedä, minttukin kestää aika hyvin semmoista vähän viileitä, mutta en ihan pakkaselle kannata viedä. Niin, niinpä. Niin. No niin. Joo, oliko meillä tässä nyt nämä meidän... Oliko tää kiva? Joo. Tää on ainakin kiva. Joo. Kiva tehdä vähän ilouutisia. Jee. Elikkä hei, mitä nää nyt oli? Herneitä. Niin, herneitä. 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 Ostamaan kuivattuja herneitä ja sitten kylvömulta. Pitikö se olla kylvömulta? Joo, mä laitoin kylvömultaa. Joo, ja sitten kippoa kappoa, mitä löytyy. Hei, kylvömullasta mun piti sanoa vielä semmonen pikku juttu, että niissä voi olla noita, mikäs tää on, harso kärpänen, ei se ole kärpänen, se on semmonen ihan pieni banaanikärpäsen näköinen, mutta sillä ei ole punaiset silmät. Se on harso joku. Ja Siis miten sä näet niiden silmien väriä? Mikroskoopilla tietenkin. No niin, joka tapauksessa siis se pitää, jos ostaa sen säkin, niin se tuodaan ensin niin kuin lämpimän sisälle. Että jos siellä on niitä harsoötököitä, niin ne herää sieltä sitten henkiin. Ja sitten se viedään ulos kylmään, mielellään pakkaselle yöksi. Ja miten mulla oli se ulkona sitten? Oliko se mun viikon tuossa ulkona? Eli koska ne kuolee sitten ne kaikki ötököt. Ja nyt tää on ollut sitten lämpimässä tuolla toi multapussi jo. Niin se oli ihan jäässä tietysti, kun mä otin sen takaisin sisään, mutta harsoötökät koska ne kuoli. Niin ne punasilmäiset. Ei, ne oli banaanikärpäsiä. Mulla meni jo sekaisin. Ei se haittaa. Mutta jos siellä olisi ollut niitä, niin nekin olisi kuollut. No niinpä. Joo. Ihanaa kevättä teille. Ihanaa kevättä. Kevään odotusta. Joo. Nähdään taas. Nähdään. Moikka. Moi.